Hyvää iltaa ja tervetuloa Vuokserannan pitäjäesittelyyn. Minä olen pitäjäseuran puheenjohtaja Päivi Virolainen. Ja minä olen Martti Talja, tuttavallisesti Pekkola Martti Kaskisesta, pitäjäseuran kunniapuheenjohtaja. Olen ollut mukana seuran toiminnassa aktiivisesti vuodesta 1984 alkaen, joten historiaa on henkilökohtaisesti tämän seuran osalta jo kertynyt aika lailla ja sitten myös tätä entisen Vuokserannan tuntemusta ja itse asiassa me voisimme aloittaa hivenen täältä niin historian lehdiltä ja katsoa, että, että minkälainen se Vuokseranta on, missä se on. Puhuin alkuun Kaskisesta, niin Kaskiselän kylä on eteläisin Vuokserannan kylä ja se on Vuosalmalta seuraava pohjoiseen Vuoksen itärannalla. Vuosalman sattuneesta syystä tunnistavat hyvin monet ja se on auttaa esittelemään sitten missä Vuokseranta on? Vuokserannan kunta erosi 24. Antrean kunnasta. Seurakunta erosi jo lähes vuosikymmen aiemmin ja siihen aikaan asioista päätettiin senaatissa ja senaatin päätöksellä. Vuokseranta nojaa lännessä vuokseen. Siellä keskellä on tuo vuoksen pieni lahdelma että sanottiin pieneksi vuokseksi ja sitten tuolla aivan oikeassa alakulmassa on vanhan vuoksen uoma Torhonjärvi ja pohjoisessa sitten siellä on Juoksemajärvi ja kirvunpitäjä idässä Räisälä, etelässä Äyräpää ja lännessä sitten rajapitäjänä on Antrea. Vuokseranta tunnetaan verkkolöydöstään yli 10 000 vuotta vanhasta verkosta. Itse asiassa Korpelahden verkkolöytönä monta kertaa se kulkee myös Andrean verkkolöydön nimellä, koska siihen aikaan Korpelahden kylä, pohjoisin vuokserannan kylä, kuului Andrean kuntaan. Verkon löysi 1913 pellostaan talousen poika Antti Virolainen, ämmäti Antti, niin kuin häntä sanottiin. Theodor Svinto oli tähän aikaan muinaismuistoyhdistyksen räisäläläisenä toimihenkilönä ja hänelle toimitettiin nämä löydöt ja Sakari Pälsi kävi sitten muinaismuistoyhdistyksestä seuraavana kesänä heinäkuun lopulla kaivamassa verkkoalueen ja sieltä löydettiinkin 6 kuuden senttimetrin silmällä oleva noin 20-25 metriä pitkä ehkä 70 senttimetriä korkea verkon jäänteet. Kiveksiä, kohoja, karnakohoja ja solmuja. Ja itse asiassa solmu on se sama, sama tekniikka, jolla edelleenkin verkot punotaan ryssän solmu. Sintolan löytyy sitten vuonna 1944 elokuussa asemia kaivettaessa. Sintolan kylästä palaan siihen hivenen myöhemmin. Mutta että tärkeä Vuoksenrannan rannan niin kehityksen kannalta ja sen asukkaiden kannalta oli kuitenkin, että Pähkinänsäiden rauhan raja kulki pitkin pitäjän, tulevan pitäjän itärajaa, joten alue oli varsin sotaisa ja useat ryöstöretket molemmin puolin koettelevat sitten asujaamistoa. Ja vuonna 1721 oli tärkeä rajapylväs siinä vaiheessa Jääsken pitäjä jakautui kahtia etelästä osasta, tuli sitten vuonna 2024 perustettu Pyhän Andrean pitäjä, Andrea paremmin tunnettuna. Ja merkkipylväs on myös sitten Kiviniemen puhkaisu vuonna 1957, palaan siihen hivenen myöhemmin. Tässä on olla Se itse sen vuonna 2013 hahmottama kuva, kun otetaan maakohoama huomioon ja vesi oli silloin 30 metriä nykyistä merenpintaa ylempänä, niin sinisellä merkityt alueet olivat vedenpeitossa tuohon aikaan. Laatokasta oli suora yhteys leveällä huomalla Suomenlahteen ja punaisella nuolella on merkitty tuo ja siinä oli vettä noin 10 metriä ja ilmeisesti nyt sitten kalastajalle kävi vahinko, jos hän oli kesällä liikenteessä, niin hänen ruuhensa kaatui ja sinne meni hänen koko ansaintavälineistönsä, jos se oli talvisaikaan, niin jäihin putoaminen saattoi olla sitten, sitten myös kohtalokasta hänelle itselleen. Ja sitten täällä aivan, aivan äh, alalaidassa on, on sitten tuon pienen vuoksen varrella on tuo pieni täplä, täplä tuolla, niin siinä on tuo äh, kivikautisen asojaamiston paikka. Palaan siihen myöhemmin. Tässä on äh, Pälsin työryhmien äh, kuva siltä ajalta, kun tuolla oikealla kuvan oikeassa laidassa valkopaitaiset miehet kaivavat tähdellä mer ruksilla merkityssä paikassa sitten tuota verkkoloitupaikkaa. Tämä alue oli ollut korkean vuoksen aikana vedenpeitossa. Ja nyt sinne valtaojaa syventäessään niin talonpoika löysi sitten, sitten nuo verkon jäänteet. No, takana olevat mäet olivat silloin verkon katoamisen aikaa. Ne olivat saaria, pieniä saaria. No niin, painoin väärää nappulaa täältä. Tässä on, pääsinottama kuva siitä. Valtaoja vieressä mä kaivoin ja siellä on, on, kivekset vasemmalla ja kohoja, karnakoja oikealla. Ja tässä on tuo ryssän solmu sitten kuvattuna. Siinä kivikautinen asuinpaikka löytyy todella sitten elokuun alussa 1944 taistelujen laannuttua jo asemasotavaiheeksi Vuosalmen rintamalla ja venäläiset olivat siinä vaiheessa tai Neuvostoliitolaiset olivat tämän suuren vuoksen takana siten, että tässä oli puusto tuhoutun suurelta osin sitten, sitten ammunnan seurauksena ja suora tykkien tulen alla niin, niin, siellä pälsi tuli edelleenkin sitten uudelleen vuokserantaa ja kaivoi, kaivoi esille sitten laajan kivikautisen asujaimiston asu, alueen siten, että nuo Ruksilla merkityt paikat ovat niitä todennäköisiä, ja sitten vanhan kylän, kylän seutu, että se oli laaja, asutu, laaja asutusta ollut jo noihin aikoihin. Vuokseranta, jos katsotaan sitten historian myöhempinä aikoina, niin tuossa vasemmalla on Lappeenrantalaisen Matti Hakullisen, kirjasta vuoksi Nevan Sivujoki, kirja, jossa nyt on kaksi tärkeää reittiä, vesireittiä kuvattu, millä Saimaalta tultiin sitten Suomenlahdelle. Siellä on reitti keltaisella ja sitten Juoksemajärven reitti, Kirvujärven reitti sitten oikealla valkoisella, jolla päästiin sitten taas Käkisalmen alueella. Vuokseranta sijaitsi aivan tämän molempien reittien solmukohdassa. Ja sitten 1721 Uuden kaupungin rauhan raja kulki sitten Halkaisten kirvun ja Antrea jäi tosiaankin vuoksernan ohella sitten, tai tulevan vuoksernan ohella sitten tänne, tänne Venäjän alueeseen ja sitten tästä tehtiin 1812 sitten vanhan Suomen alue näistä molemmista. Myös Haminarauhan alue liitettiin tähän samaan kokonaisuuteen. Seuraava tärkeä mullistus oli Vuoksen vesistöön oli Taipalajoen puhkeaminen 1818. Taipaleen tai Vuoksen suvanon erotti kapea harju laatokasta ja tämä, tämä, siis puhkesi ja suvannon vedet olivat kiviniemessä, Sakkolan kiviniemessä virranneet nykyiseen nähden toiseen suuntaan. Taipaleen suvannon pinta laski noin 8-9 metriä ja sitten Krimin sota 1854 -56, niin ää, aiheutti tämmöisen strategisen keskustelun myös Venäjällä ja, ja niin kun haluttiin nyt sitten Pietarista käsin sisä-Suomeen saada sotavoimia liikkeelle ja tässä tarkoituksessa niin pohdittiin, että saataisiko vuoksesta joskus vesitse liikennöitävä väylä nimenomaan puolustustarkoitusta varten ja, Tätä varten sitten, sitten niin konkreettisoitui se vuoksenlaakson maanomistajien talonpoikien jo useampaan kertaan esille ottama asia, että, että meidän tulisi saada laskettua vuoksen vettä, jotta sitten ylä vuokse, vuokse, ylävirralla olevat maanomistajat myös saisivat laajempia peltoalueita. Siinä 1844 Andrean pitäjäkokous käsitteli muun muassa asiaa ja lähetti kaksi tulevan Vuokserannan alueen talonpoikaa sitten asialle maamittari puheille Viipuriin ja kyseessä olivat Juho Matinpoika Talja Kaskiselän Taljalan kylästä ja sitten Antti Yrjönpoika Kuisma Oravan kylästä. Molemmat alueet tulivat hyötymään sitten tästä vuoksen laskusta merkittävästi. 1856 oli Saimaan kanava avattu ja siinä oli niin kuin oiva taitekohta sitten siirtää sitä välineistöä, työvälineistöä, osaamista sitten Kiviniemen Kosken alueelle tai siihen Kannaksen alueelle. Vesi virtasi kapeana liruna pohjoiseen päin Kiviniemessä ja nyt sitten työmaapadon padon avulla niin säädeltiin ja siinä olevien luukkojen avulla säädeltiin sitten tätä perkaustoimintaa, jolla pyrittiin poistamaan tekemään syviä uurteita tähän kannakseen ja avattiin välillä luukkuja, jolloin, jolloin siellä vesi huuhteli sitten tätä maa pois. Se, että ylävirran, talon, tämä oli ylävirran talonpoikien hanke, jota varten perustettiin oma organisaatio, rahasto, ja siinä velvoitettiin sitten ma maanomistajia lähtemään mukaan osoittamaan työvoimaa tähän perkaushankkeeseen. Ja hyötyä saavat talonpojat, talot sitten osallistuivatkin sitten manttaaliluvun mukaan lähettämällä talosta itsestä tai sitten, sitten niin hankkimalla työvoimaa matka Vuokserannasta Kiviniemen on aika pitkä ja huoltohan täytyy sitten hoitaa siinä omin, omin avun. Syksyllä 1857 sitten saatiin työ valmiiksi ja tässä on nyt sitten Matti Hakullisen kuvaus siitä, kuinka paljon sitten vedenpinta laski kivineen yläpuolisessa vedessä. Vedenkorkeus Valtamerestä Suomenlahdesta oli ennen perkausta 15,6 metriä ja se laski, laski sitten tuonne 11 metrin tasolla, eli kyse oli sitten yli 4 metrin pudotuksesta tähän tänä päivänä niin kuin tarkasteltuna. Ja samalla sitten Taipalan jokikin hivenen syöpyy siinä, kun veden purkaama, veden, vesivirtaama uudelleen koko vuoksen voimalla tuli ja sielläkin nyt sitten Suvannon vedenpinta laski reilulla metrillä nimenomaan tämän Taipanlajoen kuluman seurauksen. Tähän jäi edelleen kuitenkin noin kolmen metrin pudotuskorkeus Kiviniemeen ja siitä silloisilla laivoilla ei siis voitu nousta ylös, ylös ja, ja tuota, tämä keisarin tavoite vesiväylän aikaansaamisesta Laatokalta sitten aina jääskeen asti niin ei toteutunut. Jäskeissähän on, on sitten kaksi isoa koskea, joista Imatran koski on se, se Suomen puolelle jäänyt. Mutta tällä vuoksen laskun, laskulla oli merkittävä vaikutus sitten tähän vuoksen vesistöön. Tässä oikeanpuoleisessa kuvassa mustalla on nykyiset vesien ääriviivat, Vuokseranta on tuossa kuvan keskellä punaisella ääriviivoitettu. Ja sitten tuo harmaa, harmaat alueet ovat niitä, jotka kuivuivat. Eli olivat korkean vuoksen aikana olleet veden peitossa ja nyt sitten näistä tuli enemmän tai vähemmän kosteita ranta, rantaniittyjä. Puhuttiin eistolietteistä vesijottomaita, joita piti, piti edelleen kuivattaa ja kuivattaa. Hyvin paljon tätä kuivatustyötä jatkettiin aina 1930-luvulle asti, jolloin maassa vallitsi, vallitsi pula-aika ja e, työllisyystöinä näitä toteutettiin. Vuokseranta oli yksi niistä pitäjistä, jotka sai eniten hyötyä tästä vuoksen laskusta, ja se voidaan hyvin tästä kuvasta nähdä. Vasemmalla on sitten vuoksen e, rannan länsiosien kuva, jossa nyt tässä. Et, et, etelään työntyy sitten Sintolan niemi, joka oli korkean vuoksen aikana kapea harju, jossa on tuo nyt kivikautisen asunpaikka merkitty tuolla kolmiolla. Ja sitten e, tuolla kuvan yläosassa siellä on verkkolöytöpaikka niin merkitty myös kolmiolla. E, Kankaalan kirkko rakennus oli korkean aikana aivan, tai se paikka oli aivan veden äärellä ja pappila sitten myös, myös veden äärellä. Eli siinä todella, todella merkittävästi muuttui tämä maisema ja vuokseranta, joka oli talonpoikaispitejä, niin, niin hyötyi tästä vedenlaskusta näin merkittävästi. Vuoksenranta kun, Vuoksanan kunta perustettiin siis vuonna 1924. Syynä tähän oli, oli siis e, e, koko Suomessa perustettiin valtavan määrä uusia pieniä kuntia ja siinä taustalla oli, oli se, että asiointia e, kuntakeskuksiin viras, virastobyrokratia alkoi Suomessa. Siihen aikaan siis 1900-luvun alussa ja asiointia tuli paljon enemmän ja tämä harmitti sitten silloisilla kulkuvälineillä, hitaalla kulkuvälineillä ja haluttiin sillä tavalla niin, niin sitten saada, saada päätöksenteko lähemmäksi ja tämän alkoi nimenomaan seurakuntien perustamisella. Vuoksen Rannan asukasluku ei juurikaan sen itsenäisyyden aikana 24, 44 tai 39 muuttunut, vaan oli siinä 3600-3800 asukasta. ja sodan aikana niin, niin noin 75 prosenttia kuntalaisista palasi sitten, koska tämä oli talvisodan aikana jäänyt sitten rintaman taakse ja merkittäviä vaurioita sitten taloihin ei ollut tullut, noin 10 prosenttia rakennuksista oli tuhoutunut. Kymmenen kylää oli, oli kunnassa ja, ja, se, ja kahdeksan koulupiiriä. Siinä kylät ovat, ovat niin suurkyliä siten, että siinä ne ei, kulmakunti ei ole tässä erotettu sitten omiksi kylikseen. Pitäjä oli tyypillinen maalaispitäjä, joka sai toimeentulonsa maataloudesta, maanviljelyksestä. Tilat olivat pieniä, ainoastaan kolme viljelytilaa ylitti yli 25 peltohehtaarin alan, vajaa 40, 40 tilalla Pintalla oli 15-25 hehtaaria ja loput sitten pienempiä. Vuonna 38 perustettiin Antrean sokeritehdas ja kahtena ensimmäisenä vuotena, niin, niin 1938 ja 39 aloitettiin myös innolla sokerijuurikan viljely ensimmäisenä alueena Suomessa ja vuokserannassa. Jatkosodan taistulojen edestä, niin monet lähtivät sokerijuurikas harvennuspellolta evakkoon. Teollisuuslaitokset puuttuivat käytännössä kokonaisuudessaan. Osuuskassoja oli kolme kyläosuuskassaa ja sitten ne yhdistettiin sitten sodan aikana, kun tarvittiin pääomia, niin yhdeksi Vuokseran osuuskassaksi. Myös Pohjoismaiden yhdyspankilla oli toimipiste kunnassa. Maidon vastaanottoasemia oli, oli kylittäen ja niissä oli vastaanoton hoiteja ja maitos siirrettiin sitten joko kuorittuna tai sitten kokonaisuudessaan eteenpäin alkuun eh, ihmisiä ja tavaroita kuljettavilla autoilla ja määrän lisääntyessä sitten nämä, nämä tavara- ja linja-autoreitit sitten, sitten eriytyivät. Eh, Ruposen ruskeat olivat eh, liikennöintiväline, liikenneneuvos Matti Ruponen, on vuokserantalainen alkujaan Korpelahden kylästä ja hänen liiketoimintansa alkoi vuonna 2029 ensimmäisellä hankitulla linja-autolla ja hänellä itse asiassa verkkoreitistö oli, oli siinä Itä-Suomessa, niin aina Joensuusta sitten, sitten alkaen niin, niin kannaksen tihempiä. Mylly- ja sahalaitoksia oli lähes joka kylässä alkuun vesivoimalla ja sitten myöhemmin polttomoottorikäyttöisinä. Järjestötoiminta, se oli yksi tekijä, siis kansakoulu, ensimmäinen kansakoulu perustettiin tulevaan Vuoksenrantaan Korpilahden kylään vuonna 1879. Se oli toinen kansakoulu Andreassa, se yhdessä sitten virjäävän tämmöisen nuoriseuratoiminnan, jotka olivat niin kuin ajureita uusien aatteiden, uusien yhteiskunnan ilmenneysmuotojen kelkassa sitten, jotka aiheuttivat myös sitten tämän kunnan itsenäistymistoiminnan. Oravankyydön Kaskiselän, Sintolan ja Korpilahden nuorisoseuroilla oli perustettu viisi ottelu vuonna 1905 ja muistan, että se oli kotitaloni kunnia paikalla ja nyt tuolla Vuoksananta museossa Hartolassa. Maamiesseuratoiminta oli, oli Kar Kar Karjalan kannaksen alueen maamiesseuratoiminta oli keskusjärjestö alkanut sitten piirinä 1860 luvulla niin, niin, sitä kautta levitettiin sitten erilaisissa näyttelyissä osaamista. Kaskiselkä oli, oli ja Vuokseranta keskeinen hevosjalostuksen alue. Ori Attila luovutettiin 1936 Ypäjälle. Suomen hevosen jalostustoimintaa varten. Marttayhdistykset perustettiin suhteellisen myöhään. Kyläkohtaisia yhdistyksiä oli, oli sitten lähes joka kylässä ja Kaskisella Martat jatkavat edelleen toimintaansa Asikkalassa. Vuokseran suojeluskunta ja Lotta niin tässä opettaja Heiskanen, Heiskaset olivat keskeisiä toimijoita Sintolan kylässä. Ja vuokserannan Säde-urheiluseura perustettiin suojeluskunnan ja sitten urheilusta kiinnostuneiden toimesta vuonna 1936. Edellinen vuokserannan Veikot olivat perustettu jo 20-luvun alussa, mutta tämä toiminta oli hiipunut vähitellen. Vuokseranta, totta kai kun oli oma seurakunta, niin sitä varten tarvittiin myös oma kirkkorakennus. Seurakunta perustettiin senaattipäätöksen, niin kuin varhemmin kerroin, vuonna 1914. Seurakunnan rajoista käytiin keskustelua sitten ympäröivien pitäjien osalta ja itse asiassa tässä seurakunnan syntyvaiheessa myös määriteltiin se tulevan vuoksen kunnan rajat. Kirkko, evankelisuuterilainen kirkko ja hautausmaata varten Talonne Juho Ruponen lahjoitti perustontin, jota sitten täydennettiin kolmella ostolla myöhemmässä vaiheessa. Viimeiset ostot olivat 30-luvun puolella. Alkuun oli väliaikainen kirkkorakennus, joka oli Kaskiselästä siirretyn talon osa, osa ja siitä muodostunti myöhemmin siitä tehtiin sitten kunnan talo ja kirjastorakennus. Ja Kankaalan kirkko sitten valmistui vuonna 1935. Yrjö Korja Väinö Keinäsen piirustusten pohjalta ja siellä kauniit etuseinän freskot lienevät Jalmari Ruokokosken töitä. Ne ovat nyt peittyneet sitten venäläisten lastikerrusten ja maalien alle. Sankari hautausmaalle sijoitettiin 48 sankarivainajaa. Heistä puolen kymmentä siirrettiin muualta, sitten jatkosodan alkuvaiheessa kaatuneina, ja yksi sitten Pohjanmaalta, yksi sankarivainaja Yhteensä sankarivaineja oli noin 120. Sankari hautausmaalla on, on Antti Mikkulaisen valmistama muistomerkki. Ja sivilihautausmaa sitten vihittiin käyttöön vuonna 1919. Tässä on Kankalan kirkkorakennus sota-aikaisena kuvana. Siinä kellotornin salko ja sen päässä oleva risti ovat pudonneet ja vaurioita sitten katossa taistelutoiminnan seurauksena ja sisäkuva, joka on huono huonolaatuinen, niin kuvaa sitä, minkälaiseen kuntoon sitten kirkko jätettiin vuonna 1944, 18. päivä kesäkuuta, kun Vuoksaranta oli jätettävä. Tässä on meillä sankarihautausmaa muistomerkki ja sitten kirkkorakennus nyt ja juhlien yhteydessä. Kuntaan perustettiin myös toinen seurakunta, metodiseurakunta, joka syntyhistoria liittyy kiistaan kirkon paikasta. Eteläisten kylien asukkaat perustivat suurimmillaan 18, 800 jäsenisen seurakunnan, Vuoksen Laakson metodistiseurakunnan. Ja noin mäelle Kaskisilään kylään rakennettiin sitten 600 paikkainen puiden kirkkorakennus. Sen suunnittelijasta ei ole tietoa. Paikalliset rakenteet olivat siellä johtamassa talkoita. Kirkkorakennus ja sitten erillään oleva leiposi- hautausmaa, maa-alat lahjoittivat paikalliset viljelijät ja näille paikoille on myös sitten perustettu, perustettu ja nostettu sitten muistomerkkejä 92 sitten, sitten tuonne hautausmaalle ja sitten Kirkomäelle 97. Tässä on noin kirkko talvisessa asussa, 41. marraskuussa kuvattuna ja sitten myös sisäkuva kirkosta, jossa on alteritaulu poistettuna niin kuin samaan, samaan aikaan. Vuokserantalaiset ovat jostain syystä niin e, olleet, olleet e, kiinnostuneita yhteisten asioiden hoitamisesta. Ja tässä on nyt luettelo vuokserantalaisista valtiopäivämiehistä. Siinä Kustaa Pykälä ja, ja Matti Kekki ovat, ovat eivät ole varsinaisia vuokserantalaisia, vaan he, heidän puolisonsa ovat sitten vuoksarannasta tai heidän sukujuurensa sitten, sitten tulevat vuoksarantaan hyvin vahvasti. Tuomas Kuista, Kuisma, Pampan isäntä, oli Jääsken tuomiokunnan edustajana talonpoikais säätyvaltiopäivillä kahteen otteeseen. Hänen poikansa Pietari oli viimeisillä säätyvaltiopäivillä, jossa myös säädettiin Suomen eduskunnan, eduskunnasta yksillä säätyvaltiopäivillä ja sitten hän oli ensimmäisessä eduskunnassa jäsenenä. Kustaa Pykälän on tunnettu keskustalainen, maalaisliittolainen kansanedustaja, joka sitten sai murhattiin hänet vuonna 1915. Matti Kekki Kekiniemestä Antreasta edusti edustus, aikoina aikoinaan. Matti Vanhanen on Sintolasta, hänen sukujuurensa ja myös Korpilahteen. Hänet tunnemme entisenä pääministerinä. Pauli Kiuru, triatlonisti ja nyt sitten pitkän kansanedustaja ja kunnallisen vaikuttajauran tehnyt, tehnyt, niin on sitten kansallisen kokoomuksen edustaja. Itse olin yksillä valtiopäivillä, siis on Suomen keskustaedustajana yhden kauden ja nyt Hilka Kemppi sitten jatkaa tätä Suomen keskustalaista kansanedustus, keskustan edustajana kansanedustuslaitoksessa. Muita merkkihenkilöitä on edellä mainittu Matti Ruponen liikenneneuvos ja linjaliikenteen ja Karjalassa. Hän myi sitten linjaliikenteen 70-luvun lopulla Savonlinjalle. Hannes Jantunen on Vuoksenanta Seuran perustajajäsen ja merkittävä urheilumies ja innostaja nimenomaan sitten Evakossa Asikkalassa. Asikkalan raikkaa nuorisourheilun niin kun merkittävä innostaja. Antti Miikkulainen, on perinteen tutkimuksessa Vuoksenrannan kirjan toimittaja ja tehnyt siinä jo uraurtavaa työtä, osin myös sitten jo kyläkirjan tapaan, sitten että kirjaa voidaan teosta käyttää myös sukututkimuksen perustana. Tatu Vanhanen on, on kaikille tuttu, seuran pitkäaikainen puheenjohtaja hän oli myös perustejäsen ja, ja, hänen panoksensa sitten yhteiskuntatieteilijänä Tampereen professorina on ollut merkittävä sitten kulttuuritallenteen keräämisessä. Väinö Kuisma, mainio keihäänheittäjämme, hän oli Rooman olympialaisissa edustajamme moninkertainen Suomen mestari. Muistan poikasena kuulleen ja niin hänet useampaan otteeseen sitten Ruotsin maamme edustajana. Toivo Kuisma oli jääkärikapteeni. Hän oli etappijääkärinä sitten, sitten koulutusvaiheen aikana merkittävissä tehtävissä ja alueupseerikoulun johtajana Vaasassa. Ja sitten Vienan Karjalan, Vienan retken varapäällikkönä ja käytännössä sitten päällikkönä ja osallistui myös Aunuksen retkeen, jossa hän sitten kaatui Viteleen taistelussa, jossa venäläiset sitten merivoimin lähtivät valloittamaan Viteleen kylää. Saara Pakkasvirta on sitten kulttuuritaiteen edustajana vuoksenantalaista sukujuurta. Ja siirrytään sitten nykyaikaan ja annan sitten Päiville puheenvuoron. Ole hyvä Päivi. Kiitos. Siirrymme tosiaan nyt sitten sieltä Vuokserannassa oloajasta vähän eteenpäin ja, ja Vuokserantalaisetkin joutuivat evakkoon lähtemään niin kuin muutkin ja heidät talvisodan aikana evakuoitiin sitten Kurikkaan ja Töysään Etelä-Pohjanmaalle, mutta sieltä tie vei sitten varsinaisille asutuspaikoille ja sijoituskuntina olivat itäisessä Hämeessä sitten Asikkala, Hartola, Sysmä, Joutsa, pertummaa ja Luhanka. Ja ihan merkittävä yksityiskohta täällä asutustoiminnan ajoilla oli se, kun valtio osti Sysmästä, Sysmän Ravioskorven alueelta reilun tuhannen hehtaarin maa-alueen ja sieltä valtion ja asukkaiden toimesta raivattiin pelloksi noin 500 hehtaaria. Ja Syntyi tämmöinen ainutlaatuinen Karjalan evakkojen ja rintamamiesten asutusalue, jonne muodostui 39 kotia maatilaa. Ja ravioskorpio on edelleenkin hyvin säilynyt omanlaatuinen alue ja se on eräänlainen muistomerkki tälle asutustoiminnalle. Lisäksi voisi mainita oman pienemmän asutusalueensa Somerolta, josta... 20 perhekuntaa osti so, tuon Kaurakedon kartanon ja he rakensivat sinne sitten oman asutusalueensa. Ja edelleen sekin alue, osatiloista on tietysti vaihtanut omistajia ja kaikki eivät ole enää karjalaisten hallussa, mutta hyvin hyvänä alueena on sekin säilynyt. No sitten hyvin pian, kun Vuokserannan pitäjäseura oli perustettu, niin käynnistyi hanke, että oma vaakuna tarvittaisiin. Ja silloin järjestettiin kutsukilpailu, jo, jonka sitten voitti seuran perustajajäseniin kuulunut Antti Miikkulaisen ehdotus. Ja vaakunassahan ovat perinteinen musta ja punainen, Karjalan värit. Ja symboleista kerrottakoon, että yläken, yläkentän tähdet, kymmenen tähteä viittaavat noihin Martinkin kertomiin, Kyliin. Ja alareunan verkko taas se symboloi äsken kuultua tarinaa siitä verkkolöydöstä. Muurikuvio pitäjän keskellä kertoo siitä, että alueen yli ovat sotajoukot marssineet vuoroin idästä länteen, lännestä itään. Ja vuosisatojen aikana on sitten siellä rauhojakin tehty. Ja sotatoimilta sitten taas vältytty ja ei vältytty. Vuokseranta seura itsessään perustettiin 1971. Seurassa on ollut hyvin pitkäaikaisia puheenjohtajia. Perustajapuheenjohtaja Hannes Jantunen, jonka Marttikin äsken mainitsi, niin hänestä on kuulu paljon villejä tarinoita siitä, kuinka hän teki retkiä Venäjälle ja Vuokserantaan silloin jo, kun se ei ollut lainkaan sallittua. Seuraava puheenjohtaja oli Tatu Vanhanen, jonka työ tosiaan kirjallisen aineiston kokoajana ja perinnetiedon säilyttäjänä kirjan kansien väliin on ollut erittäin merkittävä. Äsken äänessä ollut kunniapuheenjohtajamme Martti Talja on taas Karjalan ja Vuoksenrannan historian ja sotahistorian kävelevä tietokirja. Itse olen ollut puheenjohtajana kohta kymmenen vuotta. Seurassa on tällä hetkellä noin 270 jäsentä ja meidän jäsenmäärä on kuitenkin kohtuumukavasti pysynyt yllä, vaikka tietysti valitettavasti vanhemmasta päästä myös seuran jäsenmäärä vähenee. Mutta mainittakoon, että meidän Facebook-ryhmässä on jo yli 100 jäsentä enemmän, eli sekin kertoo siitä, kuinka tärkeä tämä sosiaalinen viestintä, sosiaalinen media ja tiedonvälitys on myös heille jotka ovat kiinnostuneita historiasta, mutta eivät välttämättä ole sitten pitäjäseuran jäseniä. Julkaisutoiminta, kuten tuossa vähän kuultiinkin, jo on ollut merkittävin aktiviteetti. Siihen palaan hetken päästä myöhemmin. Ja sitten ihan näitä perusjuttuja on, alun perin oli pitäjäjuhlat vuosittain, nyttemmin joka toinen vuosi. Ja hyvin yleisön suosioon ovat muodostuneet myös meidän vuosittaiset perinnepäivät, joita vietetään sitten syksyisin vuosikokouksen yhteydessä. Urheilupuolelta voisi mainita kirkkovenesoudun, siitäkin kuva myöhemmin, Kuu kyykkää silloin tällöin ja jo vakiintunut kolmiottelu Vuoksenrannan, Antrean ja Kirvun välillä. Meillä on tosiaan iso kirjamyyntivarasto ja, ja sitä koitamme sitten eri tapahtumissa pikkuhiljaa pienennellä. Tänä vuonna olimme Karjalan liiton viikon seuraviikolla 29, että siitäkin voi liiton sivuilta lukea lisää. Tässä pari kuvaa meidän kirkkovenesoutuaktiviteetista. Se on alkanut aikanaan Mommila, järveltä ja on sitten siirtynyt Sysmän suvisoudun yhteyteen. Ja tässä on yksi mukava aktiviteetti, johon on saatu aina mukaan kaikenikäisiä soutajia. Myös nuoremmat innostuvat tämän tyyppisestä. Pitäjäjuhla on perinteisesti järjestetty viiden vuoden välein siellä kotiseuduilla Vuokserannassa, Vuokserannan kirkossa. Ja viimeksi nyt kesäkuussa 2019 yhdessä Andrea Seuran kanssa Martin aineistoista näkyy jo muutamia kuvia kirkosta ja sen nyky, nykyisistä silät, sisätiloista, ja tässä pari kuvaa lisää. Kirkkohan on rauniokirkko, mutta kauniina kesäpäivänä, kun aurinko paistaa, niin se on todella kaunis sieltä sisätiloistaankin. Ja vielä pari kuvaa sieltä 2019 pitäjäjuhlilta. Hyvin tunteellinen hetki sankarimuistomerkiltä veteraani iltahuuto Terhoserjomaan esittämänä kyllä kostutti silmäkulmia. Ja juhla, juhlapuheen meille saapui silloin, silloinen liiton puheenjohtaja Pertti Hakanen pitämään ja sujuvasti sitten Riitta Salminen tulkkasi. Meillä oli mukavasti siellä vieraita paikallisia, paikallisia asukkaita ja, ja sitten Kamenokorskin kaupungin edustajia esimerkiksi. Julkaisut tässä jo mainittiin muutamaan kertaan ja tuossa oikeassa reunassa on jonkunmoinen luettelo meidän kirjoista, mutta ei lainkaan kattava. Kirjoja on vielä enemmän, mutta täällä on kirjoissa hyvin edustettuna mainittu Kaurakedon alue tai Ravioskorven alue ja on, on perinteen kädentaitojen kirjaa ja on muistikuvia, muistojen sirpaleita monenlaisia. Ehkä pääkirja on tuo meidän vuokseranta kirja, josta löytyy sitten kyläkylältä, talotalolta hyvinkin yksityiskohtaiset tiedot, miten siellä aikanaan elettiin. Toinen tärkeä nykyinen perinteen tallentamismuoto on vuoksenverkko jäsenlehti, jota me toimitetaan yhdessä Andrea Seuran kanssa. Lehtikoki vuonna 2015 öö, ulkoasun päivityksen, mutta sen sisällön idea on ollut sama kaiken aikaa. Eli sinne kirjoitetaan muistelmia, juttuja, tapahtumista, ja se osaltaan ne sivut jättävät myös sitten muistoja talteen. Myyntivarastossa meillä on myös äh, uusin 2018 julkaistu sana siirtyi kirja Vuoksenlaakson metodistiseurakunnasta, josta Marttikin tuossa mainosti ja mainitsi. Niin Vuoksenlaakson metodistiseurakunta on siitä mainittava yhteisö, että sen toiminta on jatkunut katkeamattomana vuodesta 2021 aina näihin päiviin asti ja seurakunta kirkkoineen toimii Asikkalan kunnan vesivehmaalla edelleen. Kirja on sen verran mainoksen sanaa kirjasta, että se on, se on erittäin mielenkiintoista ajankohtaa luettavaksi pienestä kunnasta, jossa oli kaksi seurakuntaa ja kaksi isoa kirkkoa, vaikkei siitä uskonnollisesta puolesta olisikaan kiinnostunut. Että tätäkin teosta löytyy meidän nettisivuilta. No sitten äh, vuosia taaksepäin, vuokserantaseura sai Tatuvanhaisen puolisolta Anni Vanhaselta lahjoituksena, pienen hopeisen rintaneulan. Ja neulan mallina on ollut uhvatta patahanko. Ja mietittiin, että miten sitä hyödy hyödynnettäisiin eteenpäin. Ja niin sai alkunsa sitten uhvatta korusarjan suunnittelu, jossa meitä auttoi kultaseppämestari Anne Laitinen. Ja uhvatta korusarjaan kuuluu riipus, korvakorut ja pieni alkuperäisen mallin mukainen uhvatta ja ihan mukavasti tämäkin on herättänyt kiinnostusta. Ihan tuoreeltaan pari kuvaa meidän tämän vuoden vuosikokouksesta perinnepäivästä. Meillä perinnepäivän teema aina vaihtuu. Tänä vuonna se oli karjalainen ruokaperinne. Ja meillä oli suuri ilo saada siitä kertomaan kotiseutuneuvos Aira Viitaniemi, tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa ja sitten itse tapahtuman osalta meitä vähän jännitti, että miten me saadaan ihmisiä liikkeelle koronan jälkeen ja ajateltiin, että no, no vähemmän saatiin kuin aikaisemmin ennen koronaa, mutta kuitenkin positiivisesti väkimäärä yllätti, että siellä lihakeiton ja täytekakun äärellä sitten puheenporina nousi ihan kattoon asti. Haastamista oli kertynyt tosi paljon kaikille. Vuokserantaseuralla on oma osastonsa Itä-Hämeen museolla Hartolassa. Siellä päärakennuksen yläkerrassa, joka on ollut kartanon aikaan avoullakko, on, on tänä päivänä Vuoksenranta-osasto, johon on sitten museon ja vuokserantalaisten yhteistoimin pikkuhiljaa kartutettu sitä aineistoa ja kartutetaan tietysti edelleenkin. Tällä hetkellä on myös vireillä suunnitelmat ehkä käynnistymässä piakkoin, että osasto pääsisi muuttamaan maanpinnan tasolla ja vähän vielä parempiin ja suurempiin tiloihin. Vasemmanpuoleisessa kuvassa on yksi esimerkki vuokserannan osaston aineistosta, 1800-luvun lopulta oleva tilkkutäkki, jonka on valmistanut Anna Kuisma. Täkki on hauraassa kunnossa, mutta tosi kauniin näköisenä säilynyt. No mitä vuokserannassa sitten nyt? Asukkaita on muutamia kymmeniä, joitakin vapaa-ajan asuntoja sieltä löytyy, ja pyrimme saamaan kirkon suojelukohteeksi. Inkerin kirkko on ihan nyt vasta äh, herännyt siihen, että se hakisi lupaa siirtää vuokserannan kirkkorakennus In Inkerin kirkon omaisuuteen. Tällä hetkellä, kun rakennus ei ole oikeastaan kenenkään omaisuutta, niin niin siitä ei oikein kukaan pidä myös huoltakaan. Ja kun rakennus saataisiin rekisteröityä Venäjän maanmittauslaitoksessa, niin sen jälkeen sitten on toivoa, että Inkerin kirkon kautta sen säilyvyys ja edelleen käyttökin paranisi. Vuonna 2015 allekirjoitimme viisivuotisen yhteistyösopimuksen Kamenogorskin kaupungin, Vuoksen säätiön, Kirvusäätiön, Vuokseranta seuran, Antreaseuran ja Kirvun pitäjä seuran kesken. Sopimuksella pyrittiin turvaamaan hautausmaa ja kirkkoalueiden säilyminen ja matkailu- ja kulttuuriin liittyvä yhteistyö. Sopimushan on nyt sitten umpeutunut 20 vuonna ja sen uudistaminen ja siihen liittyvät neuvottelut ovat vireillä. Toivotaan, että saadaan se jatkolle. Uusi rautatie kulkee siellä nykyään Koljolasta Kiviniemeen ja se halkaisee kunnan vähän niin kuin puukon viilto keskellä maisemaa, mutta nähtäväksi jää miten paljon rautatie sitten vaikuttaa mahdollisesti alueen kehittymiseen. Tiestö on tällä hetkellä siellä hyvin, hyvin huonossa kunnossa, mutta radanhuoltotietä esimerkiksi pystyy hyvin kulkemaan. Ja meillähän on ohjelmassa olleet aina vuosittaiset siivous- ja kotikylämatkat, mutta aika näyttää nyt, miten jatkossa niiden kanssa voimme toimia. Mutta ei siellä koronasta huolimatta niin ihan hiljaiseloa ole ollut. Ja iloksemme siellä on Pietarin rakennus- ja arkkitehtiylioppilaiden restaurointileiri, Jumalan palvelus ja viulukonsertti ollut viime kesänä. Ja sitä kautta toivottavasti myös tämän tyyppistä toimintaa jatkossakin. Lisää tietoa meistä löytyy nettisivuiltamme vuokseranta.fi ja Facebook-ryhmästä Vuokseranta Seura ry. Kiitos teille kaikille. Kiitos myös omalta puoleltani ja tulkaa mukaan tähän karjalaisen kulttuurin säilyttämistalkoisiin. Siinä vuoksi seura auttaa muiden, muiden pitäseurojen kanssa sitten tässä työssä ja meidän ikääntyneiden on muistettava siirtää se oma osaamisemme, oma tietomme sitten nuoremmille polville. Kiitos teille. Ja pienenä mainospalana sitten, sitten, tähän loppuun, niin muistatte että 17. päivä marraskuuta on sitten Pälkiärven ja Heinjoen pitäjien esittely vastaavalla tavalla kuin nyt me olimme sitten Lumivaara ja Vuokseranta tällä kertaa. Pysykää linjoilla. Ei. Hei hei. hei.